No niin, tervetuloa tässä pitkästä aikaa Minecraftin pariin ja nyt olisi tarkoitus entiin mennä ja siitähän tuo portaali aukesi ja hieman lagittaa, vaan no, sillehän ei nyt mahda mitään hirveä laki. Nuolia on, ensatut armorit, sieltä tulee nähdä työkin minua minnekään noin. Aseet on ensattu ja muut, että ei kun vaan entiin. Odotellaan. No niin. Missä minä? Mitä tässä ei ole kattoa? Mitä? Oi, mitä? Mistä se bossi tuli? Mitä ihmettä? Miten tuo on mahdollista? Bossi vaan tuli jostain nurkan takaa. No niin. Taistelu alkakoon. Joo. Tässä se lähtee. Nämä pitää rikkoa. Boom. Missä se lohikärme on sitten? Sitä pitää varoa, että se tulee päin ja noihin on vaikea osua. Sinne lähti, ei tainnut osua. No, aika korkealla nuo. No niin, nyt osui, jes. Mutta aika paljon, kuten näette. Sinne lähti. Siellä on lohikärme. Psh, sinne lähti nuoli. Tulee päin. Ei tullutkaan. Hyvä. Mene rikki. Mene pois! Mitenkäs tuohon osuuttaisiin? Noita aika paljon noita tornia, kuten näette. No matalimmat saa aika kohtalaisen helposti rikki, mutta pitää ampua tarkasti. No, osuus nyt. Noi, se tulee, mene pois. No, ei voi olla niin vaikeaa, no niin. Finally. Elikkä tuolla nuo on korkeita nuo. No niin, osuuhan se. Pysy vaan kaukana. Kaukana. Nyt pois! Ai! Onneksi on armorit, niin suojaavat jonkun verran. Tuo juuri tuli eteen tuo lohikärme. Osisiko se tuossa se korkeus? En tiedä. Mennään lähemmäs. No niin, nyt osui. No niin. Viimeinen taistelu lohikärmettä vastaan. Kumpi voittaa eeppisen taistelun? No niin. Mene pois. Puks. Siellä on korkea torni. Vielä on muutama jäljellä. Ei osunut. Se tulee päin. Siinäkin on yksi. Ammuttapas tuo eka. Kohta saattaa tästä lohikärme tulla. Jes, osuma! Missä on vielä ehjiä torneja? No niin, mene pois. Missä on torneja ehjiä? Sieltä tulee lohikärme! Oi! Box! Tuolta taisi tulla yksi säde. Sieltä tuli jotain healthia antava. Joo, siinä on. Tuolla on yksi. Pitää mennä tähän suuntaan. Sieltä ei, kun se ei ollutkaan se. Se tulee!
Se pystyy lentämään noiden läpinäköjä, en tiennyt sitä ennen. Se pystyy noin tekemään, mutta se on aika vaarallista, koska se tukuttu on korkealla. Tuo on vaikea ampua. Kyllä me tuo saadaan tapettu, se on varma, mutta montako tornia on vielä ehjänä? Täällä aika monta vielä, hitto vie. Noin. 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 Haha. Siellä yksi. Sinne lähti matkaan nuoli, ei osunut. Edes tuossa. Liian matala. Vaikea osua tuohon. No niin, osuihan se. Hui hui. Hui hui hui. Missä on vielä torneja? Mene pois. Joo joo. Tuo rikki. Ja täällä nää montaa ehjää ole. Muutama on, mutta noita on hieman liikaa minun mielestäni. Noita torneja. Tuo pitäisi ainakin saa nyt rikki menemään. Yritetään tehdä torni, toivottavasti tuo lohikärme ei tule sitten päin. Päin toivottavasti ei tule. Kyllä me siitäkin selvitään. Nyt se tulee! Hakulla päähän! Hakulla päähän! Mene pois! Varoot tulemasta. Au, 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 ei ollut mukava temppu. Tämä taistelu tulee kestämään jonkun aikaa. Pysy kaukana. Ai hitto vie, tuo ärsyttävä, kun se tekee noin. No! Ai. Tuo sattui. Nyt pitää saada tuo lohikärme kyllä niin hengiltä kyllä kohtaa, kun... Mitä? Ihmettä. Häks! Voi kärme huija. Reilua. Nyt se tulee päin. No tulee kokeilemaan tätä miekkaa. Minulla on sinulle miekka tässä. Pitäisi saada nämä tornit vielä tuosta. Se pitää nyt ottaa jotain dirttiä tai muita mukaan. Toikin taitaa olla rikki. Se kävi lähellä. No! Senkin peru! Huijaa tuolla tavalla. Puutsit menee kota rikki vaan mitään väliä, minä tuon kyllä pieksen tuon pirullisen lohikärmen, vaikka se olisi viimeinen teko. Vaikka olisi viimeinen teko.